No niin, Teepolu, tästä taas terve. 2021 huhti, kun katsellaan parhailla. Mulla on tosi jännää teitä tällä kertaa maistelussa. Ja tota, huhtikuu on sikäli myös jännä kuukausi, että nyt tulee koko ajan tämän kevään uutta teetä. Ja meillä on 24.4. kello 16 on live-teemaistelu, missä maistellaan Kiinan tämän kevään uusia teelaatuja. Ja jos tilaatte klubin tässä kuussa, niin saatte sen koko sitten täysin ilmaiseksi siihen live-maisteluun. Ja jos tilaatte 15, viimeistään 15.4., niin sitten saatte sen setin ennen sitä live-teemaistelua. Ja tuota noin, se setti on myös ostettavissa kokonaan erikseen, linkki on tuossa kuvauksessa. Ja tuota noin, nyt sitten tähän itse teehen, tähän klubiteehen, ja tämä on myös tosi, tosi jännä ja erikoinen tee, ja tuota noin, kun mä kuulin tällaisesta teestä, tällaista on olemassa, mä ajattelin, että tota on pakko saada heti. Tosi jännän kuulosti. Ja on kyse tota maustetusta uulongista, ja tota, no, niin tämä on suuri lehtinen tummapahteinen uulongi, ja nyt tulee kuva, missä näkyy, että kenellä Teepolun teepol, klubitilajilla tulee tämä tee. Ja tietysti sitä tulee myös sit Teepolun my, ihan myyntivalikoimaan sit myöhemmin, kun se on tuossa klubissa ollut ensiksi. Ja tota noin niin, ö, mä näytän tuosta lehteä, eli tota noin niin, ö, suuri lehtinen, tota noin niin, tietysti tämä uulong teetä, niin se lehti on siel, yleensä u, iso näissä uulongeissa. Ja niin kuin näkyy, niin siinä on jotain, toi musta on toki tuota teetä, mutta sitten noin keltaiset, niin se on semmoista tota, no, niin, sitrushedelmää kuin puddan käsi ja tota noin, niin, mä kerron tästä teestä hiukan, niin on sellainen uulongi, mikä on tota noin, suosittu siellä etelärannikolla, eli Guangdongissa ja Fujianissa on melko suosittu. Tätä tuotetaan niin kuin, pääasiassa Guangdongin maakunnassa, mutta, mut myös jonkin verran Fujianin puolella niin kuin mun ymmärryksen mukaan. Ja tota on nimeltään, niin Fosho on puhdan käsi, niin Foshou ja Xiangyuan saa, eli Xiangyuan, niin se tarkoittaa viittaa tota niin, sitrushedelmiin ja Fosho on pudan käsi, eli se on pudan käsi, sitrus, tee, voisi ajatella, kääntää sillä tavalla. Ja tota, niin se pudan käsi, sitrus, niin se on semmoinen, niin kuin, se näyttää ihan kädeltä, että se on sitruksen niinku näköinen, mutta siinä on semmoinen kiinteä osa, ja sitten siinä on niinku semmoiset sormet. Ja ne sormet voi olla, joskus ne on vähän niin kiinni näin, joskus ne on vähän auki, ja sitten se, se sormien koko kanssa vähän vaihtelee. Ja se on tota noin, niin semmoinen sitrus, tämä pudan käsi, että se, siinä on, se näyttää niin kuin periaatteessa ihan niin kuin meidän niin sitrushelmin, mutta se muoto on vaan kummallinen, ja tota noin, niin sit, siinä on sellainen, että siinä ei ole hedelmälihaa lainkaan. Eli siinä on se, se pintakuori, mikä on meidänkin sitruksissa, mitä voi esimerkiksi raastaa sit pinnasta, niin siinä on se. Ja sitten kun sitruksissa on semmoinen valkoinen se väli, väliosa siellä ennen sitä hedelmälihaa, niin tässä pudan käsi, niin siinä on vaan pelkästään sitä valkosta. Eli siinä on vaan se pintakerros, ja sitten on sitä valkosta osaa, mikä yleensä vähän niin kuin kitkerää, niin siinä on vaan sitä, ja siellä ei ole mitään hedelmälihaa sisällä ja tota, puddan käsi on se nimi, ja tota, no, niin sitä käytetään, se, on, se, ei ole niin kitkerä, että sitä voi syödä sellaisena myös, mutta sitä, lähinnä sitä laitetaan just johonkin kastikkeisiin, ja sillä voidaan maustaa eri juttuja, ja, ja se ei ole niin kitkerä, kuin voisi ajatella, että kun sulla on vaan se sitruksen se pintakerros ja se vaalea osa, niin se, ei ole niin kuin, se on aika tui, niin kuin tymäkkää ja harva, harva pystyy syömään mitä appelsiinin kuori tai, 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 tai sitruunan kuoria mutta mut tässä hedelmässä niin ne ei ole ihan niin voimakkaita, ja niitä voi sen takia käyttää eri tavoin. Ja nyt tässä teessä niin se on vaan siivutettu ja tota noin, laitettu tähän teen joukkoon. Ja sitten tässä teessä niin on myös tota noin, yrtti jonkin verran. Eli se on semmoinen yrtti, mikä tota noin, mistä tulee semmoinen makea maku. Ja tota noin, siinä ei ole niin kuin sokeria yhtä, eikä sitä makeutettu, mutta siinä on vaan luontaisesti tosi makea maku. Ja tässä on sitten tuohon lehteen pieni määrä sitä levitettynä. Ja tota noin, niin nyt kun tota, mä voin näyttää tuossa vähän tarkemmin, niin tuossa lehtien pinnassa paikoittain näkyy tuommoista kellertävää sävyä hiukan, niin se on sitten sitä yrttiä. Ootas, mä katsoin, jos mä saisin tuossa näytettyä. Jos tossa niin hiukan näkyä. Sille, mutta on mustan lehden pinnalla on myös tuommoista kellertävää sävyä hiukan. Ja sitten toki siinä on noin toi pudan käsisitrus sitten. Eli tosi tota noin, niin ja mun oikeastaan eka ajatus tästä teestä oli niinku se, että vau, wow, että tää on tämmöinen niinku kiinalainen Earl Grey tavallaan. Mutta itse asiassa tämä nyt kun mä oon tätä maistanut, niin tää ei oikeastaan ole yhtään sen luonteinen, että tota, ensinnäkin sen takia, kun tuossa on toi tee on tummapahteista oolongi, ei mustaa teetä. Ja tota noin, tota, noin niin, noin, siinä on vähän niin eri makumaailma. Eli tota, mä, en, mä, ajattelin, että tämä että olisi niin kiinalainen Earl Grey, mutta itse asiassa se ei ole, se on huono nimike tälle. Tämä niin, on niin parempi kutsu sille Buddha käsinimellä, kun tässä on ihan sen oma makunsa. Noi, laitan tosta lehteen lehteä sit tohon kannuun, Eli nyt kun on uulongin kyseessä, niin voi laittaa reippaasti lehteä. Ja tota noin, niin mä katoin, jos mä otan tosta vaikka vähän ekstraksi vielä noin tota sitrusta vielä mukaan. Mulla tuli vaan tos pieni yksi palla, niin pistetään muutama ekstra tosta noin tuosta. Saisi onnistuuks noin. Ja tosta vielä pari, noin. Ehkä siinä on aika hyvä määrä. yes, Ja tota noin, niin tuoksutellaan tosta. Ja tässä on niinku just näin, että siinä niinku tuoksuu se tummapahteinen uulongi, siinä on semmoinen niinku, pahteinen makea tuoksu. Ja sitten siinä tuoksuu se sitrus, se on, niinku, se enemmän semmoinen lääkeyrttinen sitruksisuus tavallaan. Ja sitten se, se ei niin tässä tuoksu, sitä ei oikeastaan hirveästi huomaa. Ehkä siinä on vähän semmoista niinku makeutta ja semmoista yrttimäisyyttä, mutta se, se, on se sitrus, mikä siinä enemmän tuoksuu. Se on semmonen makeen sitruksinen lääkeyrttinen jollain tavalla, se on aika, aika hassu. Sata-asteisen veden kanssa tehdään tuosta. Ja tätä tota noin niin... Tän teen tota noin niin... Mitä mä sanoisin, että nyt sitten, että miksi tämmönen tee on olemassa, niin ensinnäkin Ö, sitruksen kuorilla niin on kiinalaisessa lääketieteessä, niin ajatellaan, että on kaikenlaisia vaikutuksia, niin se on yksi syy, että noita sitruksia tykätään käyttää sen takia, koska niillä ajatellaan, että niillä on tämmöinen niin kuin vaikutus. Ja sitten täällä on niin kuin semmoinen jonkinnäköinen niin kuin hengellinen tausta sit myös tästä teel tavallaan, että, että, että se pudan käsi, niin se tavallaan se kasvin nimi, tuo sitruksen nimi, niin se tavallaan sit, et, niin sit tulee semmoiset tavallaan pudelaisuuteen liittyvät assosiaatiot sitten myös tälle. Ja sitten, et mä katsoisin, että moni, moni tuottaja, kun tätä tekee, niin ne puhuu just, että täällä on semmoisia tavallaan terveysvaikutuksia, että se osittain ehkä ajatellaan, että se on toi tee, ja sitten ehkä osittain, että se on toi sitrus tuossa, että et, et, sillä silloin sitten kaikenlaisia vaikutuksia. Mutta totta kai siin, niinku, ennen kaikkea siinä on kyse siitä, että tämä on niinku, tosi kiva makunen tee. Et, tota. Ja yleensä tämä ei ole mitään kovin kallisteetä. että et toi, toi lehti mikä tässä on, niin se on siltä melko arkista ajatellaan, että se, se, ei ole mikään niinku, huippulaatuinen. Et tässä on enemmän toi, toi, mausto, toi sekoitus on enemmän se juttu tässä ja sitten toi mauste. Noin. Sitten. Ja tumma tulee sen takia, kun tuo tumma pahteinen uulongi tosiaan, niin Näin. Se voiko tuohon kannelle ottaa ton lehden tosta. Näin. Noin, näkee sitten vähän tuossa sitruksen kanssa tosta. Jes. sitten maistellaan. Joo, nyt tässä tuoksus, niin siinä on oikeastaan päällimmäisenä se uulongin sellainen pahteisuus Se on niinku se päällimmäinen. Ja nyt tässä, tässä haudatunteen tuoksussa se sitrus on vähän epäselvempi. Sitä ei huomaa. Kyllä sen tästä löytää, mutta jotenkin toi teen paahteisuus nousee nyt enemmän esiin tässä. Ja sitten toi tummapaatteinen uulongi, niin se on aika semmoinen, niin kuin mä sanoin, että se on semmoinen niin siinä on semmoista omaa makeuttaa jonkin verran, ja se, se takia peittää näitä muita sävyjä tässä tuoksussa erityisesti jonkin verran. Pieni semmoinen sitruksen, niin kuin semmoinen makea sitruksisuus sieltä tuntuu hiukan. Ja nyt tässä maussa, niin tosi tasainen, ei ole oikeastaan yhtään kitkeryyttä. Ja aika semmoinen niin tulee semmoinen niin että jos olette joskus Itä-Aasiassa mennyt jossain kadulmissa jotain semmoisia sieniä ja yrttiliike, yrttiliikkeitä, semmoisia kauppoja, kun myy niin kuin just kiinalaisen lääketieteen semmoista perinteistä niin yrtti ja kaikki tuoksuvia puita ja sieniä, niin just sellainen tuoksu ja maku tässä on. Ja sitten tulee se, se Chiagulan yrtti, niin sen makeus tulee esiin, että se alkaa tuntua niin kuin heti. Ja sitten se, tässä se sitrus, niin se tulee niin kuin tässä jälkimaus pikkuhiljaa alkaa tuntumaan semmoinen niin kuin makea sitruksisuus. Ja tässä on ehkä yksi semmoinen niin kuin olennainen asia tästä niin kuin teen maustamisesta, että tässä kaikki ne maut niin kuin, sopii tosi hyvin yhteen, sen takia niitä on, että on aika vaikea erottaa toisistaan. Että jos maistaisi mitä vaan niistä irrallisena niin näistä muista, niin se ei olisi niin kuin, ollenkaan yhtä hyvää niin kuin tästä yhdistelmä on. Että just semmoinen hiljaa nouseva, makee, lääkemäinen semmoinen niin sävy, sitten se jakulainen niin makeus, ja sitten kaiken päällä sen tuo ulongin semmoinen niin paahteinen, roteva sävy. Tosta näyttää tota haudutettu siinä on nyt yksi pieni suikale tota buddhan käsi sitten sit ja sitten se lehti on tuommoista ihan mustan verran, se on niinku tumma uulongi, niin näyttää sitten semmoiselta. Totta no, niin tosi tämmöinen niinku aika lääkemäinen ja sitten makee, tai ehkä tämmöinen niinku oikein rohkaisu tee, ehkä tää tee erittäin, se on vähän semmoinen fiilis, että, jotain, että jos on vähän surkea päivä ja sateista ja muuta, niin tämä voisi ehkä olla hyvä sitten siihen. joo, ihan niin kuin varsin jännä tee, ja tota noin, niin tulee varmasti valikomaan meidän myös tämän jälkeen, että tota noin, niin tämä on ihan mielenkiintoinen teema, luulen, että varmaan moni, moni teipolu asiakas saattaisi tästä pitää, pitää tätä oikein mielenkiintoisena. Okei, ei mitään semmoista tällä kertaa, ja tsekatkaa se kevätmaistelu, ja ei mitään onnittelut teille kaikille klubilaisille, ketä saatte sen ilmaisen setin, se on mielestäni se on hieno setti, ja tota, tulkaa mukaan siihen 24.4. kello 16 livemaisteluun. Jes, ensi kertaa, se on moi.